Tänä päivänä on kansainvälinen muomon kielien päivä. Nyt Venäjällä on 136 katoavaa kieltä, niitä pitää säilyttää. Asiantuntijoiden mielen mukaan, jotta kieli eleisi, pitää jotta sillä pakaisi 100 000 ihmistä. Joka kansalla on erikoinen kulttuuri, historia, perinteet ja elämäntavat. Vain kaikista tärkein on oma kieli. Sen säilyttäminen on joka kansan tehtävä. Karjalan kantakansojen kielet Karjalata Vepsän niisi pitää säilyttää. Tänä pienen Karjalassa pidetään erilaisia Karjalanta Vepsän kielen tilaisuuksia. Vieljärven kylässä karjalan kielen koissa nyt pidetään karjalan kielen kehityspäivyä. Missä on, kertoo meidän toimittaja Olga Ognjeva. Tänä päivänä kansainvälisen muoman kielen päivän karjalan kielen koissa Vieljärvessä ensimmäistä kertoa pietä karjalan kielen kehityspäiviä. Sankiksi pidi Suomen karjalainen karjalan kielen aktivistu Martti Pentunen. Karjalan kielen aktivistat Karjalassa ja Suomessa päin paistaa, mitä hyviä on luettu molempien puolen rajoa karjalan kielen kehittämiseksi. Hyödy tuttavutti ja pukat kielipesän rodo ja kachutti karjalan kielen kodii. Nykyään jatkutaan paginat karjalan kielen elvytysprojektas, kuten mua pietää Suomessa. Lea Silin, Martti Pentunen ja Irina Novak esitetään Karjalan verdäili kieli oppiprojektua, kuten on loppumassa tänä vuonna. Sen tuloksena kevätkuus Petroskol painetaan karjalan kielen verdäili kieli oppi kahtel kielellä, venäjäksi ja suomeksi. Tämä on ensimmäinen karjalan kielen kehityspäivä, ja ellei pääsi ja katsotaan pidiä joka vuotta. Petroskoin valtion yliopiston Itämeren suomalaisen kielen ja kulttuurin laitos Niise liitto muoman kielen päivän pitämissä. Petroskoin yliopistossa on ainut maailmassa laitos, missä show opastua vepsän kieltä. Muoman kieles on kodinhienk, netsan joga rahvahan zna. Vepsän kielen opastujat, Vepsän veset yhteiskunnallisen järjestön yhdessä kuvatti video pakajama muoman kielellä flashmobin puitehissa. Se piettii kansan ylpeys on muoman kielen aktion puitehissa. Sen lisäksi piettii vastavuus ykköön kantakansojen oikeuksien puolustamisen mekanismin ekspertin Aleksei Tsikarivan kera. Te keskusteltiin siitä, pitääkö nykyaikaisessa maailmassa säilyttää kantakansojen kieliä. Lisään myös, jotta pakinaklubi, että vastahottoja pietehtä tänä päivänä kaikissa Karjalan kansallisissa piireissä kouluissa pidetään muoman kielen oppitunteja.